Morjesta kaikille. Vuosi 2024 on takana ja kiitetään kovaa vauhtia vuodelle 2025. Muutama kiitoksen sana vuodesta 2024, jolloin tämä ensimmäisen kerran mahtitikku lanseerattiin. Toukokuussa oli se vedenjakaja, että saatiin kaikki tuotteet ja valmiiksi ja ensimmäinen ponnistus, mikä jännitti ihan sikana, oli kansainväliset suurmessut, erämessut Riihimäellä ja nehän meni yli odotusten kaikin puolin. Oli hieno kohdata asiakkaita paikan päällä ja saada positiivista palautetta ja valtavat määrät kaikenlaisia ideoita. Tuliholstia, kalakoukkua, mitä kukainenkin kehtasi kertoa. Ja mahtitikulla on ollut innostunut vastaanotto. Se on ollut todella hienoa huomata, että se 10 vuoden ponnistelu meidän paikallisessa metsästysseurassa omine virityksineen, mitä minä olen siitä kaikenlaista tehnyt ja muuta, että se loppujen lopuksi kantoi hedelmää, kun sen jakso tuotteistaa ja tehdä semmoiseen muotoon, että se kelpaa sitten asiakkaille. On käyty monet messut. On oltu Kauhajoella erämessuilla. Ne oli hieno tapahtuma. Siellä oli lämminhenkinen, erittäin hyvät järjestelyt. Paljon ihmisiä, jotka oli kiinnostuneita asiasta ja käyvät juttelemassa ja kertomassa ideoitaan, niin kuin äsken mainitsin. Ja oltiin Ainoa Arenan joulumyyjäisissä. Ja monet muutkin pienet tapahtumat, mitä tässä nyt on matkan varrella ollut tämän vuoden aikana, mitä mä oon tätä asiaa tehnyt. Ja siitä johtuen kaikille minun asiakkaille, jotka ovat mahtitikun hommanneet, niin suuri kiitos siitä. Tämä on ollut hieno matka ja mä olen ollut todella yllättynyt, kuinka hienosti on otettu vastaan. Ja on hienoa nähdä se, että ihmiset on oikeasti innoissaan, kun on hyvä pöhinä ja ennen kaikkea siinä, että se voidaan räätälöidä jokaiselle henkilökohtaiseksi välineeksi. Mahtitikku on nimensä veroinen. Se on mahtava laite. Siihen on nyt tulossa vuonna 2025 niin uusia lisäosia. Niitä on hankittu, ne on vireillä. Kovaa tahtia tehdään, pää pyörii ja mielessä pyörii mitä moninaisempia juttuja ja hauskimmat ehdotukset, mitä mahtitikulla voitaisiin tehdä, niin on golfpallojen kerääminen ja geocache-keilyssäkin voisi löytyä jonkunnäköistä, mutta kaikkia videoita ollaan saatu. Ja asiakkaiden kiittämisen lisäksi niin haluan kiittää myös hyvää yhteistyökumppania Puuseppa Hannua Suonenjoella, joka tekee valtavan hienoa työtä ja varret syntyy sieltä ja ovat ihan design-tuotetta kaikin puolin. Ja siitä on hyvä päättää tämä 2024 vuosi ja mennään sitten tulevalle uudelle vuodelle 2025, josta alkaa Helsingin erämessuista nyt muutaman viikon päästä, eli helmikuun alusta, ja sinne ollaan menossa. Ja jos olet täällä uudella pyörit, niin tuu käymään, tuu juttelemaan. Siellä voisi olla jotain uuttakin nähtävää ja ainakin hyvät raatit ja muuta mitä on ja uudet osastot ja uudet kujeet. Ja minäkin tästä pikkuhiljaa kehityn näiden osastojen kanssa, ei ole mitään riepuja ja muutakaan, mitä nurkista löytyy, vaan yritetään vähän saada jotakin järkevääkin aikaa. Tervetuloa uudet ja vanhat asiakkaat ja suuri kiitos ja katsotaan taas kohta tulevaa vuosi 2025 ja hyvät uudet vuodet teille ja suuri kiitos kaikille yhteistyökumppaneille ja asiakkaille. Se on morjens.